Siirrytään varmaan hetken päästä autojen myyntiin. Heti kun auton myyntiasiat on selvät, niin sen jälkeen pistetään autot kaupan. Ja ainakin täältä näyttää, että olisi kohtuullisesti paperia tulossa. Mä vähän kiertää näköjään äänentoistokin. Eli pöytä on siellä. Ahaa, siirretään vielä pöytä tänne lähemmäs ja sen jälkeen aletaan suorittamaan myyntitoimenpiteitä. Mä voisin ottaa sen listan, mä luen, että paljon on mistä keltoista tarjouksia. 1. 13 suojaa, 4. 15, 5, 7 suojaa, 6, 2 suojaa, 9, 2, 10, 2 suojaa, 11, 6 suojaa, 12, 10 suojaa, 13, 37 tarjousta, 17, 22 tarjousta, 18, 4 suojaa, 20, 25 tarjousta, 21, 5 suojaa, 22, 44 tarjousta, 23, 6 tarjousta, 24, 8 suojaa, 25, 24 tarjousta, 26, 4 suojaa, 27, 1 suoja, 28, 2 suojaa ja sitten 20, täällä on määrät. 31 suoja, 32, 50 tarjousta, 34, 46 tarjousta, 36, 1 tarjous, 37, 60, 42, 21, 44, 17 tarjousta, 46, 10 tarjousta, 47, 11 tarjousta, 48, 1 suoja, 50, 44 tarjousta, 51, 15 tarjousta, 55, 4 suojaa, 56, 20, 57, 23, 62 tarjousta, 61, 18, 62, 13, 63, 5 suojaa, 64, 2 suojaa, 66, 10 tarjousta, 68, 13 tarjousta, 69, 10 suojaa, 71, 15 tarjousta, 102, 5 suojaa, 105, 10 tarjousta, 107, 10 suojaa, 113, 23 tarjousta, 114, 7 ja 240, 68 lappua, 774 tarjousta yhteensä 50 eri autosta. Ensimmäisen auton myynti, eli 1. oli suojat, 4. myynti tapahtuu nyt. Ja 4. uusi omistaja Jere Saukkonen ja Jere Saukkonen sitten, meillä ei olekaan numeroita tossa, mutta me löydetään varmaan. Sitten seuraava on 9. Kaikki on suojia 5. 6. on kaikki suojia. Sitten 9 ja 9 2 tarjousta. Ja 9 uusi omistaja Reetu Mykkänen. 10 2 suojaa, 11 6 suojaa, 12 10 suojaa, seuraava auto on 13, eli 37 tarjousta. Ja sitten suojatarjous Elias Airaksinen. 17 22 tarjousta. Antti Karhunen. 18 4 suojaa, 20 25 tarjousta. Olla paljon jengiä. Ja auto 20 suojatarjous Emil Airaksinen. 21 5 suojaa, 22 44 tarjousta. Nyt käy meille kylmä. Ja auton 22 uusi omistaja Teemu Keronen. Auto 23 6 tarjousta. Ja 23 suojatarjous Henri Pohtola.
24, 8 suojaa, 25, 24 tarjousta. 24 oli 8 suojaa ja 25 24 tarjousta. Ja auto 25, uusi omistaja Sari Rautiainen. Kaksikymmentä myytiin äsken. 26, 4 suojaa, 27, 1 suoja, 28, 2 suojaa, 31 suoja, sitten auto 32, 50 tarjousta. Sehän se on uskori. Auto 32, uusi omistaja Teemu Keronen. Taisi tulla toinen auto, vähän kuulosti nimi tutulta. 34 numerosta on 46 tarjousta. Auto 34, uusi omistaja Akseli Asikainen. 36, 1 tarjous. Ja auton 36, uusi omistaja Veli-Matti Hiltunen. 37, 60 tarjousta. 37, uusi omistaja Olli Tiikkainen. 42, 21 tarjousta. 42, uusi omistaja Mika Vartiainen. 44, 17 lappua. 44, suojatarjous Reetu Mykkänen. 46, 10 tarjousta. 46, uusi omistaja Juha Vinni. 47, 11 tarjousta. 47, suojatarjous Viljami Nykänen. 48, 1 suoja, 50, 44 tarjousta. Siirrytään seuraavaan kansioon. Puolet autoista, yli puolet on myyty. Nyt mennään siis autoon 50, josta 44 tarjousta. Ei tarvi remonttia. Ja tarjouksen tekijä Jonna Miettinen. 51, 15 tarjousta. Joo, mennään hitaammin vaan, että saat rauhassa tehdä. Ei tässä ole semmoinen hätä, tai nyt enää minuutista on homma kiinni. Eli 51 ja 15 tarjousta. Auto 51, uusi omistaja on Vili Pilvesmaa. 55, siitä 4 suojaa. 56, 20. 56 suojatarjous Pinja Hirvonen. 57, 23 tarjousta.
Ja 5-7 tarjouksen tekijä Kimmo Piironen. 6-10 on 2 tarjousta. Ja auton 60 uusi omistaja on Ahti Sakmeen, vai mikähän tässä lukee? Salmela, Ahti Salmela, joo, eli on suojatarjous ilmeisesti. Auto 6118. Ja auton 61 suojatarjous Joona Sallinen. 62 13 tarjousta. Kuusi kaksi suojatarjous Aleksi Hiltunen. 6-3 siitä 5 suojaa. 6-4 2 suojaa. 6-6 10 tarjousta. Ja 6-6 uusi omistaja Oskari Piekiäinen. 6-8 13 tarjousta. Suojatarjous Mika Auvinen. 6-9 suojaa, 7-1 15 tarjousta. 7-1 suojatarjous Niko Rissanen. 102 5 suojaa, 105 10 tarjousta. 105 uusi omistaja Vuokko Haikonen. 170 suojaa, 113 23 tarjousta. No oikein rahat. 113 uusi omistaja on Heikki Hyvönen. 114 7 tarjousta. Ja 114 suojatarjous Ellen Huttunen. Sitten 240, siitä 68 tarjousta. Tästä autosta eniten tarjouksia, eli 68 ja 37 oli 60, eli ihan hyviä tarjousmääriä. Ja sitten 240 uusi omistaja Jani Miettinen. Siellä oli iloinen. Hei, nyt aplodit kaikille, oli hieno kisa. Tänne oli